Meikäläinen on ruokamies Joonas Hämäläinen ja tämä tässä on Meatermade lämpömittari. Ja nyt minä näytän, miten tällä mittarilla saadaan onnistumaan täydellinen joulukinkku. No niin, nyt meidän kinkku on valmis. Se on ollut 6 tuntia uunissa, mittari koko ajan paksuimmassa kohdassa ja äsken mulle tuli ilmoitus, että nyt se voi nostaa vetäytymään. No niin, nyt kinkku on ollut tässä pöydällä jonkun aikaa ja täältä mittarista nähdään, eli se on jäähtynyt tarpeeksi, jolloin se päästään ottamaan verkkoa pois, otetaan mittari pois ja päästään kuoruttamaan. Mittari kannattaa ottaa varovasti, jos se on vielä lämmin, mutta nyt kun se on tarpeeksi aikaa tässä huoneen lämmössä, niin voidaan ottaa se ihan kevyesti pyörittämällä ja vetämällä pois. Tämän jälkeen poistetaan verkko. Verkon poiston jälkeen poistetaan nahka ja enin rasva pois. Pikkusen voi jättää rasvaa tuonne sinappihunnun alle, niin se tuo lisää makua. Nyt kun nahka on otettu pois ja ylimääräinen rasva, niin valellaan tämä kinkku Dijon sinapilla, ripotellaan päälle korppujauhoja ja koristellaan neilikoilla. Ei kun hommi. Nyt kun sinappi on levitetty, niin sitten laitetaan korppujauhoja. Korppujauhojen jälkeen laitetaan sitten kokonaisia neilikoita koristeeksi tähän kinkkuun. Nyt kun kinkku on saanut kauniin hunnutuksen, laitetaan se varttitunniksi 250 asteeseen uuniin, jolloin se pinta paahtuu ja se tuli tosi kauniin näköinen.